Oi, me siis olemme back. Ja siis toikin teki lyhyempiä videoita, niin mä sitten laittanut niitä YouTubeen. Niin Mikkuvalla ei. Tän tehdä talo. Tää siis sitä tummaa puuta. Ruskeita puuta. Hyi. Ruskee puu. Hyi. Mulla on tuollainen maski. Jehe. Hyi. Sitten tuohon. Sitten tohon. Sitten tohon. Ne on 2 blokki. Sitten 2 blokki. Get out. 2 blokki. Blokki siis. Koko ajan blokki. Blokki. Se on blokki, eikä mikään blokki. Noin, vaikka tuohon 4. 1, 2, 3, 4. Tosta. Noin. Noin. Jee. Mä yliennyin jotenkin, en mä tiedä mitenkä. Kohta tulee yö. Ei pitää tehdä tää talo valmiiksi ennen yötä. Ei saa kirjoitettua yö. Se laskee. Nyt nopeasti. Mä kerkee. Eikö mulla valoakaan talossa? En mä kerkee. Minun pitää kuolla. Mä kerkee. Jeek. En mä kerkee. Ai. Ei. Pitää olla täällä koko yö. Peltaan. No. Ei sitten kuolemme, jos kuolemme. Ihan sama. Laitetaanpa. Miten pystykään tehdä niitä kukkaruukkuja? Lähtekää kommenteissa ja jei. Tai no my god. Ja jee. Suojassa, eikä suolissa. Suojassa olemme nyt. Jee. Tai jos tehdäänkin tälleen. Tehdäänkin yksi alempastukki. Miksi mun piti lopettaa tää video? Mitä? Tuhun. 1. Noin. Kohan tuokia aukasta.
katto. Otan tällä katto. Gravelilla katto. Kunhan tulee aamu, menemme ulos. Teemme hakea puuta ja vlogs. Pitää olla tässä. Katsotaan täältä ulos. Jos tuohon tulee joku, minä tavallaan sen tuli. On kiva, on kiva. Nä. No niin pimeä talo. Toivottavasti te näette. Ja muistakaa painaa tykkäysnappia ja sit kun tää video loppuu. Koska mun entisissä videoissa ei ollut kuin 3 tykkääjää. Yhdessä oli 10 ei tykkääjää. Sitten oli 0 tykkääjää ja 0 ei tykkääjää, 0 tykkääjää. Niin mä oon niin huono videoiden tekemisessä. Niin jos te voisitte vähän auttaa mua. Niin voisitte laittaa. Mä koitan päästä 2000 tykkäykseen ja ui. Mitä helkkaria? Mitä helkkaria? Tweet. Pitää ottaa työ. Ai niin, jos tulee pikkuzombit, sehän pääsee tästäkin. Pikkuzombit on niin ärsyttäviä, mutta niitä ei ole tullut. Onneksi. Oi, näkyykö zombi? Kertokaa kommenteissa. Ja mummi, ole hiljaa! Mä teen videoita! Kahvihammasta kun kolottaa. Kysyithä? Mä joskus juon kahveita. Gravel. Sehän on tullut uusi päivitys, että noi skeletonit kävelee ilman noita, jos ne ei näe, niin ne kävelee ilman jousipyssyä kädessä. Niin kuin ennen on kävellyt jousipyssy kädessä. Ja joskus mä oon tehnyt ne 2 videoa mä oon tehnyt tossa kokeilu Minecraftissa, mutta siitä mä maksoin 10 € tästä Minecraft-pelistä tietokoneelle, mutta kännykkässä se on kanssa, mutta se oli 7 €. Niin. Tässä tulee vähän pitempi video, kun mun ennätys on 14 minuuttia videoja. Niin. Muutellaan tässä. Ouch. What 10 minuuttia. Kuuluu hämäksän ääni. Hämähäkin ääni. Hämihäkki! Jee! Mulla on monta leveliä. Jei. Yeah. My God.
Skeletonit pystyy ampua. Minua. Nyt. Heti. Pelottavaa. Pelottavaa. Mulla on noin vähän ruokapalkkia enää. Ja kohta moikka ja muistakaa painaa tykkäysnappia ja nähdään ensi videossa. Bye bye. See you next time. And next again. Press the like button soon and to this video.